Joo, olen Pekka Olspuu, Jyväskylän yliopiston kirjaston julkaisupäällikkö, ja mä kerron teille nyt hieman tarkemmin rinnakkaistallentamisesta ja koitan vähän linkittää siihen myös tutkimusorganisaation julkaisu- tai avoimuuspolitiikkaa. Katsotaan, miten nämä kaksi asiaa mätsää toisiinsa. Pääpaino tässä mun esityksessä on rinnakkaistallentamisen tilannekatsauksilla, eli siihen, mitä Suomessa on tapahtunut rinnakkaistallentamisen saralla ja mitä on erityisesti viime vuoden aikana tapahtunut. Kuinka asiat edistyvät Suomessa? Mut otetaan tähän alkuun pari tällaista tavoitetta, joiden läpi mä koitan tätä omaa statistiikkaa ja tilannekatsausta nyt tässä tehdä. Ja nämä kaksi tavoitetta, mitä tässä on, on suoraan Suomen avoimen tieteen ja tutkimuksen hankkeen tiekartassaan asettamia tavoitteita. Ensimmäisenä tavoitteena on se, että vuoden 2017 mennessä Suomi nousee johtavaksi maaksi tieteen ja tutkimuksen avoimuudessa. Koitetaan erityisesti tuossa tämän esityksen loppuvaiheessa vähän miettiä tai katsoa, että mitä se voisi tarkoittaa, että ollaan johtava maa tieteen avoimuudessa. Mä nostan pari esimerkkiä Euroopasta nyt muutamasta yliopistosta, että miten Suomi sinne suhtautuu. Ja toinen, tässä nyt oikeastaan koko tämän esityksen läpikulkeva niin kuin teema, on tämä toinen tavoite, eli julkaisujen avoimen saatavuuden osalta tavoitteena on, että vuonna 2017 kaikki suomalaisen tutkimusjärjestelmän tuottamat julkaisut ovat avoimesti käytettävissä ja niiden säilyvyys on taattu. Tämä ei ole ihan vaatimaton tavoite. Tämä on itse asiassa aika todella vaativa tavoite. Mutta sen eteen voidaan jotakin tehdä. Katsotaan vielä vähän tarkemmin tätä avoimen saatavuuden ja säilyvyyden takaamisen tavoitetta. Tässä nyt juuri Irene puhui Open Access-lehdistä. Ja minä nyt tässä väitän kiven kovaa, että julkaisemalla tai keskittämällä avoimuus Open Access-lehtiin, niin tätä julkaisun avoimuuden ja säilyvyyden takaamisen tavoitetta ei voida saavuttaa Suomessa eikä missään muuallakaan. Siihen on muutamia perusteita. Ensinnäkin kustannukset yksinkertaisesti karkaa käsistä, jos lähdetään siirtämään suomalainen tieteellinen julkaisutuotanto Open Access-lehtiin, puhumattakaan hybridilehdistä. Mulla ei tässä nyt ihan tarkkoja arvioita siitä, tai tarkkoja lukuja siitä ole käytettävissä, että kuinka paljon se maksaa, kun noin keskimäärin, jos kaikki suomalaiset tiedejulkaisut julkaistaisiin Open Access-lehdissä. Siitä joitakin arvioita on olemassa. Saattaa olla, että tässä tänään vielä kuullaankin vähän tarkempaakin. Mutta joka tapauksessa yksi arvio, mikä mä oon kuullut, on se, että jos kaikki suomalaiset tiedejulkaisut julkaistaan Open Access-lehdissä, niin se kustannus olisi samaa luokkaa kuin se, mitä koko suomalainen tiedeyhteisö käyttää tällä hetkellä näiden tietoaineistojen tilausmaksuihin. Eli noin teoreettista ajateltuna, jos kaikki julkaistaisiin Open Access-lehdissä, niin kustannukset tuplaantuisivat nykytilanteeseen verrattuna, ja se on täysin kestämätön ajatus. Toinen selkeä vaikutus olisi se, että suomalaisen tieteen vaikuttavuus kärsii. Suurin osa maailmalla tällaista vaikuttavista arvostetuista julkaisufoorumeista ei ole tällä hetkellä Open Access-julkaisuja yksinkertaisesti. Ja jos suomalaiset jättävät julkaisematta näissä arvostetuissa foorumeissa, niin se vaikuttaa suoraan suomalaisen tieteen vaikuttavuuteen ja sen arvostukseen. Tämä on vaan fakta. Ja kolmas asia on
julkaisufoorumi ja suomalaisten yliopistojen rahoitusmalli, jossa kuitenkin julkaisut näyttelee melkoista osaa noin niin kuin yliopistojen rahoituksen näkökulmasta. Ja se julkaisujen rahoitus lasketaan julkaisufoorumin luokitusten mukaisesti. Ja kuitenkin julkaisufoorumissa olevista lehdistä vain alle 10% on Open Access-lehtiä. Eli julkaiseminen pelkästään Open Access-lehdissä niin kuin rajaa mahdollisuuksia julkaista aivan valtavasti, kun sillä taustalla on suomalainen julkaisufoorumi. Eli tältä pohjalta en näe yksinkertaisesti mahdollisena sitä, että suomalaiset siirtyisivät julkaisemaan Open Access-lehdissä pelkästään. Toinen asia on julkaisujen säilyvyyden takaaminen. Me ei voida yksinkertaisesti luottaa siihen, että kustantajat säilyttää meidän julkaisut loputtomasti. Varsinkaan kun puhutaan Open Access-lehdistä, jota on hyvin erilainen kirjo. Mä en ainakaan uskalla luottaa siihen, tai voi luottaa siihen, että ne Open Access-julkaisut on sen kyseisen kustantajan arkistojen kautta saatavissa 15-20 vuoden kuluttua. Toisin sanoen, tämä säilyvyyden takaaminen edellyttää sitä, että me kerätään itse ne julkaisut ja niihin liittyvät tiedostot talteen ja tuodaan ne kansallisen pitkäaikaissäilytysjärjestelmän alaiseksi. Ja tähän ei ole mitään muuta tietä kuin rinnakkaistallentaminen. Kaikkien julkaisujen rinnakkaistallentaminen, koska sitä kautta ne saadaan suomalaisen kansallisen pitkäaikaissäilytysjärjestelmän alaiseksi. Ja tämä taas edellyttää sitä, että rinnakkaistallentaminen olisi saatava osaksi jokaisen tutkimusorganisaation normaalia jokapäiväistä toimintaa. Tästä näkökulmasta ei ole mitään vaihtoehtoja. No kun tässä nyt tuli vakuutettua, että rinnakkaistallentaminen on välttämätön näiden tiettyjen tavoitteiden saavuttamisen näkökulmasta, niin katsotaanpa sitten, mitä täällä Suomessa nyt oikeastaan on tapahtunut tämän rinnakkaistallentamisen osalta ja mitä tapahtuu ja mitä erityisesti tapahtunut tuossa viimeisen vuoden aikana. Ensimmäinen huomio on se, että rinnakkaistallentaminen on vahvassa nosteessa. Viime vuonna erityisesti Aalto-yliopiston kirjasto ja Jyväskylän yliopiston kirjasto teki aika ison duunin ja tallensivat ison määrän artikkeleita omiin julkaisuarkistoihinsa. Aalto-yliopiston kirjastossa nimenomaan vedettiin läpi projekti, joka tuotti yli 1000 rinnakkaistallennettua artikkelia Aaltodoc-tietokantaan. Tosin aika pitkälti tätä lähes pelkästään nämä Aalto-yliopiston rinnakkaistallentamat julkaisut on vanhoja, osittain hyvinkin vanhoja, jo alun perin Open Access-lehdissä julkaistuja artikkeleita. Semmoinen huomio vielä, että nämä luvut, mitä mä tulen nyt näyttämään, ne on kerätty 30.12.2015. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ajatellaan koko vuoden 2015 julkaisutonta tuotantoa ja niihin liittyviä rinnakkaistallentoja, niin ne luvut on vielä keskeneräisiä, koska juuri parasta aikaa tehdään edelleen työtä ja rinnakkaistalletetaan vielä 2015 vuoden julkaisuja. Mutta kyllä nämä aika pitkälti suuntaa antavia on. Ja lähellä lopullista tulosta myös. Kaiken kaikkiaan rinnakkaistallenteiden määrä kaksinkertaistui Suomessa viime vuoden aikana. Eli tulosta tehtiin huomattavan isolla kädellä verrattuna aikaisempiin vuosiin. Tuossa näkyy tuollainen yksi taulukko. Ensin sellainen huomio, että tässä taulukossa ja oikeastaan koko tässä esityksessä on aika paljon. Mä käsittelen pelkästään niitä julkaisuja, jotka ovat julkaistu vuosina 2010-2015. Mä en halunnut lähteä katsomaan sitä vanhempia julkaisuja. Ja noi luvut kertoo siitä tilanteesta, mikä on viidessä suomalaisessa julkaisuarkistossa vuosina 2010
2015 julkaistujen artikkelien rinnakkaista tallennetta osalta niiden kokonaismäärä. Eli Helsingin Helta-arkistossa on noin 1900 rinnakkaista tallennettua artikkelia, tai oli silloin 3012, jotka oli julkaistu siis vuosina 2010-2015. Jyväskylässä reilu 1700, Tampereella 800, Aallossa 440. Toi Aallon luku itse asiassa nyt kertoo hyvin paljon siitä, että niistä 1000 artikkelista, mitkä Aalto-yliopistossa rinnakkaista aloitettiin nyt tuossa viime vuoden aikana, niin vain reilu 400 oli julkaistu vuosina 2010-2015. Eli 600 artikkelia on vielä vanhempia. Sitten myös Hankkinilla on lisääntynyt rinnakkaistallenteiden määrä tuossa aika reippaasti. Eli noita on yhteensä tuommoinen reilu 5000 rinnakkaistallennettu artikkelia noissa viidessä julkaisuaikaisessa. Tuossa on itse asiassa samat lukemat tuommoisena pylväsdiagrammina. Tuo nyt vähän näyttää siis tiettyjä kehityskulkuja. Kun tässä rinnakkaistallentamisessa täytyy, sen niin kuin seuraamisessa täytyy niin kuin huomioida se, että tosiaan koko ajan tehdään aika paljonkin eri yliopistossa työtä niin kuin vanhempien artikkelien rinnakkaistallentamisen osalta. Ja vain harvassa oikeastaan rinnakkaistallennetaan uusia sen vuoden artikkeleita. Niin on vähän hankala niin kuin kohdentaa sitä tiettyä vuonna tehtyä työtä. Ja sen takia tuossa nyt on katsottu artikkelien julkaisuvuosien mukaan noita tallenteiden määriä. Mutta ne kertoo tietystä kehityskulusta kuitenkin. Tuosta nähdään, että Helsinki tuossa pikkasen 2010 lipsahti alaspäin, mutta sen jälkeen kevyttä nousua. Jyväskylässä, joka on tuo punainen pylväs tuossa, niin on todella selkeätä nousua, erityisesti 2014-2015. Ja taas sellainen huomio, että Tampereella on vuodesta 2012 alkaen menty hieman alaspäin, mikä ei tietenkään ole hyvä asia. Tuossa sitten on yhteenvedettynä se, mitä tapahtui, niin kun, tai mitä on ihan konkreettisesti tapahtunut 2013, 2014, 2015. Nämä on siis puhtaasti rinnakkaistallenteiden määriä. Unohdetaan ne artikkelin julkaisuvuodet. Nämä on niitä tallenteita, mitä on tehty vain eri vuosina. Ja siitä nähdään, että siis todella toi viime vuosi, 2015, niin on se nyt aikamoisen iso palkki verrattuna noihin aikaisempiin vuosiin. Eli käytännössä viime vuonna tallennettiin suomalaisissa, tai mä puhun vaan näistä viidestä julkaisuarkistosta nyt, eli Jyväskylä, Helsinki, Tampere, Hanken ja Aalto. Niin näissä viidessä arkistossa tallennettiin viime vuonna enemmän rinnakkaistallenteita kuin kahtena edellisvuotena yhteensä. Reilusti enemmän. Tuossa näkyy sitten tällainen kokonaistilanne näiden viiden eri julkaisuarkiston kannalta. Siinä on rinnakkaistallennettujen artikkelien kokonaismäärät. Ja siellä on Helsingissä reilu 3000 tallennetta. Jyväskylässä on tuommoinen itse asiassa tällä hetkellä 2200. Tampereella noin 1300, Aallossa semmoinen 1100, suurin piirtein Hankkinilla semmoinen vajaa 300. Yhteensä niistä tulee semmoinen pikkasen päälle 8000 rinnakkaista löytettyä artikkelia on tällä hetkellä näissä viidessä arkistossa yhteensä. Se on jo jonkinmoinen määrä kuitenkin. Kysymys. Joo, siis kysyttiin, että minkä takia mä puhun vain viidestä julkaisuarkistosta, nyt viidestä yliopistosta. No, fakta vaan on se, että näissä viidessä yliopistossa nyt käytännössä tehdään rinnakkaistallennustyötä artikkelien osalta. Muissa on joitain rinnakkaistallenteita, mutta määrät eivät ole merkittäviä. Esimerkiksi Oulussa on kuitenkin muutamia, sanotaan nyt näin. Turussa on muutamia,
mä en lähtenyt ihan kaikkiin tarkasti kahlaamaan läpi. Mikä on Itä-Suomen tilanne? Itä-Suomessa on tulossa yhteisprojektitulokseen. Sitä voisin halunnut kysyä, että onko meillä Suomessa mitään käsitystä siitä, että paljonko tutkijat tai tutkimusryhmät itse suoraan tallettaa vaikka research-kenttiä tai arvokatteita? Kysymys oli tuolta Itä-Suomen puolelta, että onko meillä minkälaista käsitystä siitä kokonaistilanteesta, kuinka paljon tutkijat Suomessa tallentaa muualle kuin oman julkaisuarkistonsa rinnakkaistallenne. No ei, mutta selvitetään. Kyllä se saadaan selville. Joo. Tässä nyt alkoi pahuttaa tällainen kysymyksiä. Pitäisikö ottaa tuon mikkiä tuota kaveriksenne? Tuolla mennään ihan ylös. Tutkijan ja julkaisijan kannalta kiinnostava kysymys on, että minkä takia ei ole olemassa kansallista rinnakkaisjulkaisusysteemiä. Syitä varmasti on, mutta osaatko Pekka kertoa, mitä syitä siihen on ja onko tämä haave ihan mahdoton? Eihän se ole mahdoton, mutta toisaalta siis lähes poikkeukset jokaisella suomalaisella tutkimusorganisaatiolla on julkaisuarkisto, mihin rinnakkaistallennus voidaan tehdä. Suomessa on erittäin toimiva julkaisuarkistoinfrastruktuuri. Siitä ei ole kysymys lainkaan. Meillä on myös siis kansallisissa palveluissa, mitä kansalliskirjasto ylläpitää, niin kyllähän siellä on useita yliopistoja mukana siellä. Että siis ongelma ei ole lainkaan se, että ei olisi arkistoa, mihin tallentaa. Paitsi niiden tutkijoiden osalta, jotka eivät tällä hetkellä ole missään yliopistossa. Mut näitäkin asioita pohditaan tässä kyllä ATT-hankkeen piirissä. Joo, Pekka, täällä on nyt muutama etäyhteyden päässäkin tullut kysymys ja kommentti. Aha. Täältä Riikka kysyy tälleen, miten yliopistojen budjettileikkaukset vaikuttavat avoimen tieteen strategioihin ja palveluihin? Eivät mitenkään. Eivät mitenkään, koska on organisoima rinnakkaistallennus tarpeeksi tehokkaasti, niin kaikki voidaan hoitaa hyvin, hyvin pienillä kustannuksilla. Itse asiassa siinä tavalla se vaikuttaa, siis budjettileikkaukset vaikuttaa sillä tavalla, että älkää nyt ihmeessä julkaisko missä maksullisissa julkaisuformissa yhtään mitään. Se on niin ohjakkaa koko suomalaisen tiedeyhteisö. Joo, sitten on kommentteja. Anna Ruut julkaisufoorumista kommentoi näin. Jufoon voi toki lisätä ainakin tasolle yksi kaikki mahdolliset OA-lehdet, jotka ovat tieteellisiä, vertaisarvioituja ja muuten kriteerit täyttäviä. Lisäyksiä tulee meille kahta reittiä, tutkijoiden ehdotusten perusteella ja yliopistojen julkaisutiedon keruusta. Kuitenkin mahdollista tehdä esimerkiksi vertailu kaikkien DOAJ-listattujen ja Jufossa olevien DOAJ-lehtien välillä ja lisätä puuttuvat. Joo. Tahmanainen kommentoi näin, harmillista, että ATT-tiekartta ei mitenkään sido yliopistoja. Ja sitten Anni Repo VTT:ltä kommentoi, että myös VTT:llä voi rinnakkaistallentaa. Rinnakkaistallenteet ja muut julkaisuaktiviteetit löytyvät julkaisutietokannasta tätä kautta http://www.vtt.fi/julkaisu. Joo, ja se on ihan totta. Siis tuollaisilla tutkimusorganisaatioilla, mitä Suomessa on, kuten VTT ja muuta, niin siellä on myös toimivia rinnakkaistallennuskäytänteitä. Mä en niihin tässä yhteydessä nyt oteta omaa selvitystäni ulottanut. Pitää sekin tehdä jossakin vaiheessa. Mennään eteenpäin. Niin, mä näytän tuossa nyt kovaa kasvua viime vuodelle, mutta mikä se todellisuus nyt ihan oikeasti on, mitä on tapahtunut viime vuonna. Elikkä kulettiin hirveätä ennätysvauhtia eteenpäin, mutta siis todellisuus on se, että Aalto-yliopisto tai Aalto-yliopiston kirjasto nimenomaan tallensi yli 1000 vanhaa, jo ennestään avoimena ollutta rinnakkaistallennusta. Kuten nähtiin, Helsingin tilanne ei oikeastaan ole juurikaan kehittynyt mihinkään, hyvin hyvin pientä kasvua siellä edellisvuoteen verrattuna. Tampereella suunta on alaspäin. Hankkeen on etupäässä tallentanut vanhoja
artikkeleita on omaan rinnakkaistallentamisen kehittämishankkeeseen liittyen. Uusien osalta sielläkään ei ole päästy sellaisiin prosentteihin kuin pitäisi. Itse asiassa vain Jyväskylän yliopistossa on vuoden 2015 uusia julkaisuja saatu rinnakkaistallennettua kasvavasti verrattuna aikaisempiin vuosiin. Eli vaikka rinnakkaistallenteiden määrä Suomessa kolminkertaistui viime vuonna, niin tilanne ei ole lainkaan valoisa, sanotaanko nyt näin. Tietenkin lähtökohdat on ollut aika surkeat, mutta ei tätä nyt voi silti pitää niin kuin kovin hienona kehityksenä. Tuossa nimittäin näkyy noin pylväsdiagrammina vuonna 2015 julkaistut tutkimusjulkaisut ja niihin liittyvät rinnakkaistallenteet eri yliopistojen julkaisuarkistoissa. Eli tuo Jyväskylän palkki on jotakunkin samanmoinen kuin nuo kaikki muut yhteensä. Ja on se vähän huolestuttavaa. Ja tilanne muuttuu vielä huolestuttavammaksi, kun ruvetaan katsomaan sitä, että mikä on rinnakkaistallatettujen artikkelien ja yliopiston tuottamien julkaisujen kokonaismäärän suhde. Koska voisi kuvitella, että mitä enemmän yliopisto tuottaa tutkimusjulkaisuja, niin sitä enemmän niitä saataisiin rinnakkaistallatettua, koska on se eri asia ottaa 10 000:sta 3 000 kuin ottaa 5 000:sta 3 000 tavallaan. Tuossa kaaviossa näkyy nyt, mä oon hakenut näiden 5 julkaisuarkiston vuoden 2015 rinnakkaistallenteet. Ja käyn hakemassa sitten näiden 5 yliopiston tutkimusrekisteristä vuoden lopussa julkaisujen kokonaismäärän ja laskenut sitten, että kuinka iso osuus niistä, siitä kokonaismäärästä on rinnakkaistallennettu. Jyväskylässä reilu 20% oli silloin saatu meidän omaan julkaisuarkistoon, mutta siis kaikissa muissa alle 5%. Helsingissä olikohan 3,8% julkaisen kokonaismäärästä on rinnakkaistallennettu Helde-arkistoon. Mitähän siihen nyt sanoisi? Ei se nyt hirviä hyvältä näytä. Tuossa on laajennettu edellistä tarkastelua kattamaan vuodet 2011-2015. Tästä sellainen huomio, että vuosien 2011-2014 tiedot mä oon hakenut Juulista kaikki artikkelit. Eli silloin käytännössä A1:stä A4:een, B1:stä B3:een, C1:stä D1:stä D2:een ja sitten vielä E1:nen, kun siellä on niin julkaisuluokittain, niin kaikki artikkelijulkaisut, mitä Juuliin on raportoitu, ja verrannut sitten julkaisuarkistossa olevien artikkeleiden kokonaismäärään. Ja taas tuo 2015 poikkeaa, koska sitä ei vielä Juulissa ole yksinkertaisesti, niin ne on hakenut suoraan sitten tutkimusrekisteristä, ja siinä on julkaisujen kokonaismäärä, kaikki julkaisut, joka on aika samaa luokkaa kuin aikaisempien vuosien artikkeleiden kokonaismäärä. Ja siinä nähdään, että hankkeen on tehnyt tuommoista takautuvaa työtä itse asiassa tässä viime vuonna ja on saanut sitä kautta vuoden 2012 osalta niin kuin päässyt lähes 20% katteeseen. Mutta sekin on, mitä tuoremmaksi tullaan, niin hankkeenkin osuus menee alaspäin. Ja taas ainut oikeastaan semmoinen selkeästi nouseva pylväs on tuolla Jyväskylän kohdalla. Helsingin suhteelliset lukemat on varsin vaatimattomia. No, yhteenvetona vaan nopeasti. Aalto-yliopiston kirjaston projekti on, ja myös hankkeen projekti on osoittanut, että
että noita vanhempia julkaisuja, niitä on tosi helppoa itse asiassa saada niin kuin rinnakkaista löytettua ja kerättyä tutkijoita, kun alkaa vaan hommia. Alkaa kyselemään niitä artikkeleita. Kyllä niitä saa sieltä. Ei, se ei ole mikään ongelma. Se on vaan töiden tekemistä. Mutta uusia julkaisuja. Sinä vuonna julkaistuja artikkeleita, niin siinä meillä on valtava iso ongelma Suomessa. Et, ei Jyväskylä lukunut, mutta tähän ei ole pystytty niin kuin tarttumaan ihan oikeasti missään. Ja jos Jyväskylässä on saatu kerran asioita vähän eteenpäin, niin katsotaan muutama slide pikkasen tarkemmin Jyväskylän tilanne. Tuossa näkyy prosenttilukuja, jotka kertoo, niin kun nämä on otettu suoraan meidän tutkimustietokannasta nämä luvut. Ja tässä nyt on huomioitava se, että kun puhutaan rinnakkaistallennuksesta tässä, niin tässä on mukana myös muualle rinnakkaistallennut, ei pelkästään Jyksissä olevat, vaan myös esimerkiksi arkiivista löytyvät tai muissa tieteenalakohtaisissa arkistossa olevat rinnakkaistallenteet. Mutta viime vuoden osalta Jyväskylän yliopiston julkaisun avoimuusprosentti, tuossa se on 43, mä laskin tuossa toisessa päivänä, se on 44. Eli 44% Jyväskylän yliopiston julkaisusta vuonna 2015 on avoimesti saatavilla verkosta. Se on ihan kohtuullinen lukema, ihan kansainvälisesti verrattavissa oleva lukema. Rinnakkaistallennuksien osuus on tuossa 32%, mutta täytyy laskea se vielä tässä uudestaan, mutta sitä luokkaa. Niin vertaisarvioituja julkaisuja, kun katsotaan pelkästään, niin aika lailla samanlaisia lukemia löytyy. Ja selkeitä kasvuprosentteja edellisvuoteen verrattuna. Tuossa myös tiedekuntakohtaisia tuloksia Jyväskylän yliopistosta. Ja siellä tuossa on kaikki julkaisut, siis mitä vaan on tutkimustietokantaan kirjattu, niin niistä humanistinen tiedekunta on onnistunut parhaiten. Yli 51% humanistisen tiedekunnan tuottamista julkaisuista on avoimesti verkossa viimevuotisia julkaisuja. Se on minusta hyvä lukema. Ei siellä huonoja lukemia ole muuta kuin tällä liikuntatieteellisellä tiedekunnalla oikeastaan. Ja tuossa on sitten vielä tiedekuntakohtaiset rinnakkaistallennukset. Prosentit. Eli sielläkin pääsee informaatioteknologian tiedekunta lähelle 40%, tai noin 40%. Noin 40% on rinnakkaista aloitettu tiedekunnan julkaisusta. Sekin on ihan suhteellisen hyvä lukema. Tosin suhteutettuna tähän muuhun Suomen tilanteeseen. Tavoitteena tietenkin on päästä 100%. No vielä kun kerran lupasin sanoa jotakin organisaation julkaisupolitiikasta, niin olen tuohon pari eurooppalaista yliopistoa nostanut esille, Leesin yliopisto ja Southamptonin yliopisto, jotka on jo pitkään vieneet hyvin voimakkaasti rinnakkaista alentamista eteenpäin. Tuolla päästään lähelle 100% katteita noissa yliopistossa rinnakkaista alentamisen osalta. Yhteistä näille on se, että siellä on rehtori ajanut erittäin näkyvästi asiaa jo pitkään. Esimerkiksi Leesissä niin rehtori on tehnyt suosituksen 2007, kirjoittanut blogiin jo silloin haavekuvaansa siitä, mihinkä yliopiston pitäisi pyrkiä avoimuuden osalta, ja ollut jatkuvasti esillä avoimuuteen liittyvissä asioissa. Ja siellä tuotetaan rinnakkaistallennetta Leesin yliopistossa suurin piirtein saman verran kuin Suomessa tuotetaan, joo, paljon enemmän kuin Suomessa yhteensä. Tuhansia, lähes 100% katteella saadaan rinnakkaista aloitettua. Sama on Southamptonissa. Southamptonissa vuositasolla tulee saman verran julkaisuja rinnakkaista aloitettua, kun Suomessa tällä hetkellä on yhteensä rinnakkaista aloitettu kaikkina vuosina. Ja paitsi se rehtorin tuki, niin täällä on erittäin voimakas pakottava sääntö. Kaikki julkaisut on rinnakkaista aloitettava. Jos julkaisu ei rinnakkaista aloiteta, sitä ei käytännössä ole olemassa yksinkertaisesti. Sitä ei kirjata esimerkiksi kirjaston tietokantoihin tai tutkimusrekistereihin, ellei sitä rinnakkaista aloiteta ole mukana. Ja tämä on yleinen linja itse asiassa, mitä kohti kuljetaan nyt Euroopassa. Southampton noudattaa tuossa jo tulevaa koko Iso-Britannian kattavaa Research Framework Excellence raportointiin tulevaa
määräystä nyt tästä vuodesta alkaen 2016 eteenpäin, niin Iso-Britanniassa on pakko rinnakkaistallentaa joka ikinen julkaisu, mitä koko sillä Iso-Britanniassa tuotetaan, koska niitä ei muuten huomioida. Yliopistojen rahoitus on kiinni siitä, että julkaisut on avoimia. Ihan samanlaisia päätöksiä tehdään nyt ympäri Eurooppaa. Hollannissa on useita yliopistoja, jotka on myös pakottaneet kaikki tutkijat rinnakkaistallentamaan. Tuossa vielä muutama. Gentin yliopisto, Edinburghin yliopisto. Molempia on pidetty tällaisena avoimuuden edistäjinä Euroopassa hyvin pitkään, varsinkin Edinburghia. Mutta jos katsotaan niiden yliopistojen avoimuusprosenttia, niin ei ne pääse Jyväskylään korkeammalle itse asiassa. Kentin avoimuusprosentti, kun mä katson niiden julkaistietokanta, on noin 30, Southamptonissa 140 tietämillä. Samoja lukemia kuin me täällä. Eli se, että pääsee niin kuin kansainväliseen arvostettuun asemaan ja näkyväksi tieteen edistäjäksi, avoimen tieteen edustajaksi ja edistäjäksi kansainvälisesti, niin ei se vaadi kovin isoja juttuja loppujen lopuksi. Jos Jyväskylä kerran pyörii tuolla samalla lukemilla kuin Kentti ja Edinburgh. Yhteenvetona, kyllä tämä minusta tämä Jyväskylän esimerkki, keskittämällä toiminnot ja pikkasen laittamalla paukkuja sen rinnakkaistallentamiseen päästään nyt niin kuin kahdessa vuodessa on päästy tuollaisiin tuloksiin, niin osoittaa sen, että se on mahdollista organisoida joka ikisessä yliopistossa Suomessa. Me tiedetään se, että tutkimustietokannan ja julkaisuarkiston välinen yhteistyö on äärimmäisen tärkeää, se on ongelmana Solecris-yliopistossa Suomessa tällä hetkellä. Jos tahtoa löytyy, Suomessa rikotaan 10 000 rinnakkaistallentien raja ensi vuonna tai tänä vuonna, tai rikotaan ihan 100% varmasti. Ja se keskeisin tavoite rinnakkaistallentamista on tehtävä normaalia toimintaa joka ikisessä suomalaisessa yliopistossa. Se on suomalaisen tieteen säilyttämisen, näkyvyyden ja menestyksen edellytys. Näin mä tämän asian näen. Pari nopeita kysymystä, sitten lähdetään lounalle. Jyväskylän osalta kysyisin sitä, että kun teillä on positiivisia tuloksia nyt tästä rinnakkaistallentamisesta, niin onko nyt niin, että niin kuin kaikki tai lähes kaikki kustantajat sallii artikkelin tallentamisen jonkun version? On, juuri näin. Ilman embargoa. Kyllä. Kyllä me on katsottu... Ei ilman embargoa. Ei ilman embargoa. Toki embargoja on hyvin erilaisia. Kyllä. Mutta useilla tieteenalalla on vähän tsekattu, niin päästään lähellä 100% kattavuutta. Kyllä jos vaan haluat. Marjalla kommentti. Marja-Leena Harjuniemi, Jyväskylän yliopisto ja tutkarekisteri tätä nykyään entuudestaan vanha hengenkastannusihminen. Monta kommenttia itse asiassa. Tuossa tuli kysymys tuosta kustannusten säästämisestä etänä. Mä sanoisin, että se jos mikä on mahdollisuus vihdoin ja viimein järkevyyttää tätä systeemiä, koska nyt asia on useita vuosia läheltä seuranneena, niin meillä todellakin käytetään järjettömät rahaa tällä hetkellä tähän systeemiin. Sieltä on tosi paljon säästämisen varaa, jolloin me saadaan myöskin hyviä tuloksia. Mutta sitten mitä tulee näihin embargoihin, niin mä korostaisin, että niihin embargoihin ei kannata rinnakkaistallennuksessa juuttua. Että yleisen embargo on se vuosi, joka kuluu tosi nopeasti. Ja jos me ajatellaan tutkimusta, että sen jälkeen se on saatavana avoimesti koko ajan. Paradoksihan on se, että kaikki näissä korkeimman jufotason lehdissä, yleensä niissä on embargo, ja ne on kaikkein kalleimpia lehtiä, ne on nimenomaan näitä hybridilehtiä. Ja niissä se embargo tuppaa olla, mutta siihen ei kannata juuttua. Eli mä korostan, että korkea jufotaso ei ole este avoimelle maksuttomalle rinnakkaistallentamiselle. Ja nyt vielä yhteenvetona, kun meillä on nämä kolme tapaa julkaista avoimesti, Open Access-lehdet, hybridilehdet ja rinnakkaistallentaminen, joista hybridilehdet kaikkein kallein, kaikkein järjettömin. Ja ne on näitä jufotason korkeita lehtiä. Ja sitten taas rinnakkaistallentaminen, joka on maksuttomin.
niin mä pitäisi ehdottomasti tätä rinnakkaistallentamista tuoda enemmän esille. Ja halvin, helpoin ja pitkällä tähtäimellä kaikkein parhain.